Ollaan tänään täällä Keilaniemessä haastattelemassa Innofactorin toimitusjohtaja Sami Ensiota Q1-tuloksen jälkeen. Minkälainen tämä Q1-raportti oli? No sinänsähän tästä nyt varmaan ainakin itse on kohtuullisen tyytyväinen, että kun historiallisesti katsotaan, niin on tämä yksi parhaista Q1 ja vuoden aloituksesta koskaan Innofactorin historiassa. Erityisesti tietenkin tuo kannattavuus on viime aikoina ollut meillä tapetilla ja me pystyttiin kannattavuutta parantamaan viime vuoden Q4, jolloin käyttökate oli 900 000 miinuksella, niin nyt se on niin 900 000 plussalla, eli erittäin huomattava parannus sillä osa-alueella. Tietenkin on vielä matkaa sinne meidän strategiselle tasolle, mikä on noin 20% käyttökate ja paljon työtä on tehtävänä, mutta suunta on ehdottomasti oikea ja ollaan tosi iloisia ja tyytyväisiä, että siihen ollaan menossa oikeaan suuntaan ja on yksi parhaista käyttökatteella mitatuista Innofactorin Q1 koskaan meidän historian aikana. Eli siinä mielessä kannattavuuteen on saatu nyt niin kuin oleellinen ja selkeä parannus. Sitten jos mietitään liikevaihtoa, niin liikevaihdossa jäätiin valitettavasti 2% viime vuoden Q1 tasosta, mutta samaan aikaan kuitenkin kasvettiin suunnilleen yhtä paljon Q4 liikevaihdosta. Tämä on ensimmäinen kerta Innofactorin pörssihistorian aikana, kun Q4 edellisestä vuodesta kasvetaan seuraavan vuoden Q1. Tyypillisesti se on ollut noin 10% lasku, mikä on tapahtunut. Eli siinä mielessä tosi hyvää kehitystä. Ja kun katsoo kehitystä sitten per työntekijä liikevaihtoa, niin se kasvoi melkein 10% per työntekijä tässä Q1, kun vertaa edelliseen vuoteen. Eli siinä mielessä niin kun täytyy olla tosi positiivinen myös ton liikevaihdon kasvun osalta, vaikka niin kuin meille tiettyjä haasteita toi muun muassa Ruotsin kruunun ja Norjan kruunun heikko kurssi ja niin edelleen, jotka osaltaan vaikutti sitä liikevaihtoa alentavasti. Ehkä kolmantena niin kuin keskeisenä asiana on sitten tilauskanta, jota me nyt alettiin raportoimaan tämän vuoden alusta. Ja meillä on ennätyksellinen tilauskanta 41 miljoonaa euroa, jossa on 85% kasvu verrattuna edelliseen vuoteen. Eli tämä tuo sitten tietyllä tavalla uskoa ja varmuutta myös siitä, että tulevaisuudessa pystytään saavuttamaan hyvää liikevaihtoa. Toki niin kuin tilauskannasta siihen, että saadaan liikevaihtoa aina pitkä matka, eikä se nyt ihan päivässä tai viikossa tai kuukaudessakaan tule, mutta se takaa sen, että pitkällä tähtäimellä tähän on hyvät edellytykset. Palaan kohta vielä lisää tuohon tilauskantaan, mutta ehkä kannattavuuteen liittynäinen, niin ilmoititte viime vuoden lopulla 2,4 miljoonan tehostamisohjelmasta, niin onko tämä nyt kokonaan tavallaan sisällä, vai onko tähän ohjelmaan liittyen mitään tehtävää vielä? Se 2,4 miljoonaa oli vuositasolla. Joo, kyllä. Eli se on 600 000 euroa per kvartteri. No käytännössä joo, voi olla, että muutama prosentti tai 5% sieltä puuttuu tai muuta, mutta kyllä niin kuin käytännössä siltä osin on tuossa, ja toki ollaan tehty paljon muitakin toimenpiteitä kannattavuuden tehostamiseksi tässä viime vuoden lopulla, tämän vuoden alussa, että toi nyt ei ole ainoat asiat, mitä on tehty, että jos se olisi vaan se 600 000, niin sittenhän me oltaisiin siellä, ei oltaisi ollenkaan näillä luvuilla, kun verrataan Q4. Paljon monia muita asioita on myös tehty, mutta kyllä toi nyt on kutakuinkin tuossa sisällä. Tähän koski lähinnä Suomeen, mutta töitä on tehty myös muualla. Tuohon ehkä jatkokysymyksenä vielä, että onko vielä tarvetta, tuossa Ruotsi ja Tanskassa on ollut pieniä haasteita, niin onko tarvetta vielä tehostaa enemmän nyt tämän vuoden aikana? No ehdottomasti on tarvetta tehostaa. Strategisen tavoitteenahan meillä on 20% kasvu, noin 20% kasvu ja noin 20% käyttökatteella mitattu kannattavuus. Ja ollaanhan me vielä tietenkin kaukana siellä, että varmasti tehostetaan koko loppuvuosi ja seuraava vuosikin ja varmaan vielä siitä eteenpäinkin. Että paljon asioita pitää toki tehdä, että päästään sinne
missä halutaan olla, mutta suunta on nyt oikea, selkeä käännös on saatu tapahtumaan ja siitä täytyy olla tyytyväinen ja kiittää koko henkilöstöä, että on tehnyt todella hienoa työtä, että ollaan saatu tämmöinen käännöstapahtuma. Tuossa äsken avasit jo aika hyvin tilauskantaa, että se on kasvanut paljon edellisvuodesta, mutta ehkä näin, niin kuin, jos voisit avata enemmän vähän sijoittajan kannalta, niin miettiä, että mitä tämä, kun herää kysymys tietenkin, että mikä muuttunut vuoden takaisesta, että näin paljon on kasvettu, että ollaanko nyt otettu heikolla katteella sisään vai mitä tässä on tapahtunut vuoden takaiseen verrattuna? No sinänsä me ei raportoida meidän niin katetta tai keskituntihintaa, mutta ehkä nyt voin sen sanoa, että ei se nyt ainakaan huonompaan suuntaan ole kehittynyt, että ei missään tapauksessa ole tehty mitään sellaista, että oltaisiin heikolla katteella otettu sisään niin kuin jotakin asioita. Kyllä tämä kysymys on ennen kaikkea tästä, että tehtiin tätä uudelleenorganisoitumista, panostettu tosi paljon myynnin kehittämiseen, myyntitapojen kehittämiseen, siihen, että meidän johto on entistä enemmän mukana myyntikeisseissä ja niin edelleen. Että kyllä mä näkisin, että se, että on pystytty tätä tilauskantaa kasvattaa, myös tuotekehityksessä tehty hyvää työtä. Tuon Dynasty-asiahallinnan muun muassa ympärillä on kokonaan uusi tuote, jota on helppo sinänsä myydä, koska tuote on niin hyvä. Monien asioiden summa, mutta kyllä se on sitä myynnin yhdessä tekemistä. Laajasti koko porukka osallistuu myyntityöhön jokaisessa maassa, niin on saatu myynnin parantamisen kautta, ennen kaikkea myyntitoiminnan parantamisen kautta niin kuin hyviä tuloksia aikaiseksi. Sitten vielä lopuksi ehkä, jos katsotaan Q1, niin nyt saatiin liikevaihdon laskua, pienennettyä tilauskantaa hyvää ja kannattavuutta saatiin parannettua, niin onko tämä käänne nyt kestävällä pohjalla vai miten te näette? On. Lyhyt ja ytimmekäs vastaus. Okei, no mutta jäädään odottaa ja jännittämään tulevia kvartaalien tuloksia. Selvä, kiva, kiitoksia.